Morjesta. Tänään katsotaan vähän se Leatin Dual Axis Pro polvisuoja. Näistä ei ollut paljon juttua vielä missään netissäkään, niin ajattelin, että tehdäänpä tämmönen lyhyt video ja katsotaan millaiset nämä on, kun tästä paketista ottaa. Aletaan purkamaan paketti. Jaahas. Pussin sisälle pistetty. Okei. Tässähän suojat ovat valla näppärän näköiset. 2 remmiä täällä alhaalla ja 1 on tuolla polven yläpuolella. Otin nää tosiaan lähinnä sitä varten, että nyt kun tuolla metikössä tulee ajettua enemmän, niin jos sitä sitten sattuu kaatumaan, niin olisi suoja ainakin oikealla paikalla. Tällä hetkellä mulla on pelkästään ajohousussa ne suojat ja tuppaa pyörimään missä sattuu, eli ne ei välttämättä ole ihan aina siinä polven kohdalla. Niin siinä mielessä tämmöistä erilliset polvisuojat voi olla ihan paikallaan. Mä ajattelin, että tässä olisi ollut mukana niin noita säätöpalasia, mutta tässä ei kyllä näy mitään. Luulin, että tässä LXLK:ssa niin olisi ollut, mutta ei näy. Ei, pussi on tyhjä. Dual Axis Pro lukee tossa. Siitähän ne sitten tietää, että nämä Pro-mallit on. Toinen on, että tää on tämmöstä verkkoa tässä Pro-mallissa ja siinä ei Pro-mallissa, niin tää on kiinteä. Tähän muuta eroa näissä mahtaisi olla. Pitää ne etsiä tuolta netistä sitten. Nice. Mutta joo, mä ajattelin lähteä huomenna näitä ajossa testaamaan, niin voi antaa sitten vielä vähän mielipidettä. Se riittää, kun kerran säätää tämän kohdalleen. Tässä on tämmönen nasta, mikä laitetaan tuohon reikään. Jonka jälkeen se on semmonen pikalukitus siinä, että se mätsää sitten aina. Eli ei tarvitse joka kerta olla noiden teippien ja tarrojen kanssa säätämässä. Mutta huomenna lähdetään testaamaan, mitä nämä tuntuu. Ja siitä on tää lopullinen arvosana. No, tulipaa testattua nyt tuota polvisuojakin samalla kaatumisen aikana ja hyvin kyllä toimii. Ja täytyy muutakin näistä polvisuojista sanoa. Niitähän mä lähdin tänne testaamaankin nyt enemmänkin, niin että ei niitä niinku oikeesti huomaa ollenkaan. Mä oon tosi tyytyväinen näihin kyllä. Että tässä oikeassa jalassa mulla on vähän kireemmällä näköjään nää. Siinä se tuntuu enemmän. Niin vasemmassa jalassa niin remmikireys on niinku just passeli, ei tunnu missään. Eikä se tossa oikeassakaan, vähän se tuntuu, että se puristaa vähän se, kun tietysti se jännittää tuolta jalkaa, mutta muuten ei tunnu mitenkään pahasti. Ja tosiaan jalan liikettä se ei oo häirinyt millään tavalla, toimii jalka ja ei oo siitä kiinni kyllä yhtään. Voin suositella tämmöisellä yhden ajokerran kokemuksella näitä suojia. Tuntuu paljon paremmalta kuin ne, mitkä housun mukana tulee. Ne on semmoset lerpakkeet, että niillä ei kyllä paljon tee, jos kaatuu, niin nehän on missä sattuu sitten. Polvisuojat, niistä on siellä taas muutama sananen tässä, kun on päivää ajeltu, niin erittäin hyvä. Ei ole kyllä häirinyt ajoamista yhtään. Ja tuo semmoista lisää luottoa siihen, että kun kaatuu, niin ainakin jos se suojaa sen osalta, ettei heti